Jos mä kusen juomapulloa, voinko mä näyttää sulle sen postissa? Mitä helvettiä? Mitä helvettiä? What the fuck? Tuli niin satusti mieleen, että tästä helvetti. Se on mun ja Eevultin juttu. Wow. Mitä kaikki Ei, älä exposaa. Älä exposaa. Hei, ootteko se tehnyt? Pääseeks mukaan niinku jo? Totta kai. Kohta mä laitan mun Giatswordin sun Giat. Eiku... Wow. Ei laittaa Transworldinsa 100 houle. Mitä helvettiä? Today's not goes to Eevul. Mitä helvettiä? Kukkonen. Welcome to Watch Me Not. Special thanks to Eevul, Cortesaurus. Let's begin. Kukkonen, noni. Mikä on sun kotiotus, että mä voin lähettää sen kusipullon nyt? Miksi sun pitänyt lähettää mulle se? Wait. Ei, mä lähetän Ukkosen Ukkonen lähettää se sulle. Ja sä lähetät Aksalelle. Ei, joo. Niin jokainen saa vähän maistelua. Joo. Bon appetit. Ottaa sellaisia ehkä ruokaliivin päälle ja haarukkaa ja veitsesi. Kaadat vaan johonkin kuuluhaan sitä. Se on tosi fancy viinilasi. Jep. Pyörittelet sitä vähän siinä kädessä ennen kuin juot. Kyllä. Haistat sitä ennen kuin jäät. Hyvä tuoksu. Hyvät aromit. Pikkusormin tavallaan ei oo väliä. Ainoa milloin väliä on, että hän tulee. Niin. Evort tulee. Joo. I'll make sure of that, guys. God damn. Joo. Step aside, ladies. I got this sekin. Ja Ukkosedak pitää varmaan siitä, että mä tulen. Yes, sir. Älä Joo, huoli, hänen mä tuun perässä perästä. pitää varmaan eiku. Yo. Hei, siinä mä oon Kato, mä eturivissä. Älä nyt. Eturi... Nyt aika kummallinen keskustelu. Okei. Ei kerran afrikkalaisia lapsia joku 40 ja sitten laita ne Hunger Gamesiin siitä. Joo! Joka voittaa saa sen. Nyt on joku Evil Mr. Beast video idea. Mr. Beast kun tekee kilpailu, kuka voi olla syömät pisimpää, kun afrikkalainen kävelee sisään. Mitä?